olen Jessica. Ensimmäisen kerran voitin Mr. Greenin nettikasinolla 2 miljoonaa euroa. Ja muutama kuukausi sen jälkeen voitin toisen megajackpottini 4,5 miljoonaa euroa Mega Fortune-pelissä. Tietenkin Mr. Greenillä, maailman parhaalla nettikasinolla. Seuraavalla kerralla saattaa olla sinun vuorosi. Nähdään Mr. Greenillä. You can bet your dollar count on Mr. Green. Moi. Tämä mun seuraava vlogi käsittelee ehkäisyä. Eli kenelle se ehkäisy kuuluu siinä parisuhteessa tai sinkkuna eläessä? Onko se miehen vai naisen tehtävä? Nyt täytyy sanoa, että on semmoinen osa-alue, mitä toivottiin käsiteltäväksi. Itse voin sen verran kertoa omasta elämästäni, että on tosi huonosti käyttänyt mitään hormonaalisia ehkäisyjä. Eli ei ole niistä kokemusta, koska yksinkertaisesti en siedä enkä pysty käyttämään hormonaalisia ehkäisykeinoja. Jotenka nyt sitten tullaan siihen, että mitä itse koen ja olen tullut kokeneeksi ihan niin kuin sieltä nuoruudesta asti, niin kyllä se melkein on ollut niin, että nainen on itse kantanut vastuun siitä omasta ehkäisystä. Ei ole kukaan tullut kyselemään, että no, siis tarkoitan nyt niin kuin miehiä, että no, että pärjääksä nyt, että pystyksä nyt ostamaan niitä pillereitä tai niin kuin jotain. No joo, tietysti se, että nyt puhutaan siitä, mä ehkä puhun sillä tavalla, että jos sä elät sinkkuna, niin en varmaan kenenkään tarvitsekaan tulla kyselemään niistä. Mutta niin, jos sitten ajatellaan parisuhdetta, että on kaksi nuorta ihmistä yhdessä ja sitten tosiaan mietitään sitä, että mikä on se oikea ehkäisykeino heille, niin mun mielestä se kuuluisi molempien maksaa. Koska nimenomaan tästä maksusta on aika paljon puhuttu. Toki, siis mä ymmärrän sen, että esimerkiksi jos sanotaan, että nuori tyttö menee lääkäriin ja sille määrätään pillerit ja hän sitten joka kuukausi käy hakemassa, siis hän saa 3 kuukauden pakettina, mutta niin kuitenkin, että käy hakemassa sitten apteekista aina sen määrän niitä pillereitä, niin opiskelijalle se on yhtäkkisesti iso pompsi sitten kerralla aina maksaa ne pillerit siinä, niin kyllä mun mielestä se on ihan niin kuin, siis päivänselvä asia, että molemmat niihin osallistuu, niin se poika kuin se tyttö. Että tietysti sitten taas niin kuin aikuis- tai vanhemmalla iällä, niin no, ajatusmaailma muuttuu ja tietysti rahatilanteet muuttuu ja elämäntilanteet muuttuu, niin sitten tietysti jos se nainen haluaa vaikka laittaa itsellensä kierukan, niin mun mielestä se on ehkä sitten sen naisen oma juttu. Eikä se välttämättä sitten halua edes sitä miestä siihen sitten niin kuin osalliseksi. Toki sitten taas, että niin kuin puhutaan pidemmästä parisuhteesta ja näin, niin miksei, jos se mies haluaa sen maksaa. Mutta se on ehkä taas sitten niin pieniä niin kuin rahallisia summia, että mä en oikein näe siinä sitten sellaista niin kuin riidan aihetta. Että siitä nyt kannattaisi lähteä riitelemään. Mutta enemmänkin mä oon huolissani siitä, tästä raha-asiasta, mistä nyt niin kun te olitte vähän niin kun, tai niin kun tuli sitä juttua, että kenen se kuuluisi maksaa. Niin joo, mun mielestä se kuuluisi maksaa molempien. Ainakin sanotaan niin kun siinä tietyssä elämäntilanteessa, eli nuorena. Mutta sitten taas, kuten mä sanoin, niin enemmän olen huolissani tämmöisestä asiasta, kun näille nuorille nytten tuputetaan tätä niin sanottua kondylooma-rokotusta, elikkä mikä estää kondyloomaa, niin nyt on jotenkin niin kuin ymmärretty näin, että se myös estää, että se on ehkäisy. Ehkä siinä on nyt pikkasen jäänyt sitten semmoinen juttu, että kun koulussa puhutaan näitä asioita, niin ei ehkä aina niin kuin tuoda niin kuin sitä asiaa niin kuin kissaa pöydällä ja kerrotaan, että mikä on se juttu. Tietysti on varmasti hyviä terveydenhoitajia, jotka niin kuin oikeasti kertoo, että okei, tämä nyt on vain tätä yhtä
yhtä tai muutamaa niin kuin virusta vastaan, mutta että tämä ei ehkäise todellakaan niin kuin epätoivottuja raskauksia. Koska siis oikeasti mun mielestä niin kuin tällainen harha kuvitelma on aika huolestuttavaa. Ja sitten tuolla sitten tulee tällaisia niin sanottuja raskauskeskeytyksiä sen takia, että nuoret on kuvitellut, että tämä on joku uusi ehkäisykeino. Ja myös, että se ehkäisee sitten niin kuin kaikkia seksitauteja. Niin kyllä mä sanoisin, että yksi ainoa oikea ehkäisykeino on sitten minkä ikäinen tahansa, niin on se kondomi. Vaikka se tuntuu vähän semmoiselta veemäiseltä ehkä sitten tietyssä iässä kaivaa sieltä laukusta, niin. Ja nyt mä tarkoitan tietysti sitä, että en tiedä, ootte jo kokeneet samaa, mutta jotenkin miehet on tosi nihkeitä käyttää sitä kortsua. Ne on aina vähän silleen, että jos vähän, ihan vähän vaan ilman. Aivan se, että ai vähän. Mikä on vähän? Siinä vaiheessa on tarttunut jo kaikki, jos on tarttuakseen. Ei se sitä katso. Se pitää käyttää sieltä alusta asti, jos meinaa, että se oikeasti on hyödyllistä. Sitten se on aivan sama, vaikka vedellään paljalla loppuun asti, jos sitä niin kuin käytetään sieltä puolivälistä. Niin. Että tämmöisiä mietteitä täällä saunassa ja oikeesti. Nyt järkikäteen porukka. Käyttäkää niitä kondomeja, koska se on aika lailla se yksi elämä, kun tapahtuu sitten sellainen, voi sanoa, peruuttamaton sairaus.